Ja tässä sitten Mike Conway. Ja sitten on Romuaralla, se on toinen Fisichellan autoista. Se on Marko Asmer, joka on mennyt siellä pitkäksi. Ja yksi tällainen, ei se nyt ehkä ihan styroksia ole, mutta sen tyyppistä ainetta nuo mainostaulut, niin siinä mielessä siitä ei välttämättä mitään isoa tuhoa tule. Tässä nähdään tuo tilanne. Marko pyörähtää sieltä ja siitä lähtee pankin mainos.